Ja uuden joulukalenterivideon pariin. Tänään maistella kaikki Mr. Paninit. Ja mä en oo itse kyllä syönyt niitä monesti näitä panineja. Tää on sit ainoa kerta kun mä sitten teen. Mutta lähdetään tästä ensimmäisestä kanapaniini. Siis tykkään kyllä kanasta todella paljon. Niin tälle minä annan semmoiset 3/5 arvosanaa. Sitten Meat Lovers Panini. Tää on kyllä yksi mun ikisuosikeista, että tätä tulee kans ostettua. Tälle minä annan kyllä 4/5. Tosi hyvä. Sitten tämmönen Americano Panini. Maistetaan sitten tämä. Tälle minä annan ehdottomasti. Tästä on tullut yksi mun suosikeista. 5/5. Erittäin hyvä. Sitten Mozzarella Panini. Tätäkin tulee joskus ostettu, mutta ei niin usein. 4/5. Sitten kinkkusalami. Mehukasta. Tämä saa 4/5 myös. Sitten kana-aura paniini. Ei oo hirveästi tätä tullut hopattua. Tosi hyvä. Tälle minä annan myös 4/5. Sitten hot kana. Tässä on potkua. 3/5. Sitten tutumpi. Valkosipuli kebab. Tää on yksi mun suosikeista. 5/5. Paras paniini, mitä on koskaan syönyt. Sitten PPQ pekonikana. 3/5. Ei ole ihan semmonen, mitä ihan joka päivä syö. Meikäläinen kiittää ja kuittaa. Hyvää jouluodotus kaikille. Se on morista. Moikka.